time. Tässä linjassa on se hyvä puoli, että se lähtee melkein tallipihasta tai toimistopihasta. Seuraava oli sitten huomisen puolelle, eikö siellä vielä yksi ollut, mä ottanut itselleni yhden. Montakos pistettä saatiin ja tuliko paljon rahjaa? Siinä pestäkin jossain vaiheessa. Mitäs sit siellä oli aikataulutettu? Ja se lähtee nyt sit missä
Gran Darajal. Miten nää äänetään kaikki? Täällä sataa vieläkin. Missä Gran Darajal? Onks se asuu tuolla? Jaha, se ei ota sitä. Paari tropikaali, toi jo taas aiheuttaa vahinkoja. Jaha. Missäs taas sai tehtyä uuden tuo? Onks se ihan vaan tästä sitten? Noi. Onks siellä nyt sitten? On. Tuleeko vaurioita? Ei ainakaan räpsähtänyt. Ai, tää olikin tämmönen tapaus, suju. Hei, sit mitään. Mitä mä en oli mahdollisuus oikein tekemässä taas tossa? Mä olin menossa avaamaan luukkuja vaan. Näähän tulikin sama tie sisään, ei tää ollutkaan sellainen reissu, no sit. Täällähän sataa enemmän kuin äsken. Tää sit kuitenkin vähän liikaa. Nopeesti tää pyyhkiä systeemi. Täällä keskellä ei mitään. Salaseuran jäsenet on näköjään kokouksessa pitänyt ja tulokattu takaisin. Thank you.
tässä vähän sellainen tunne, että täytyy varmaan mennä niistään enää oikein kunnolla. Pidetään pieni tauko tässä välissä. Noinikkä. Täällä on joku pistänyt kaksi pylpyrää vierekkäin. Oikein vauhdilla, niin kyllä mahapohjasta nyt pääsee kivasti.